Hamiltonin saaren satama. Uskomattoman turkoosia vettä. Mä oon täällä Whitsunday Islands nimisellä saaristoalueella ja tänne olemme tulleet viikon lomalle Arjan kanssa. Täällä on pohjoisessa Queenslandissa tropiikissa lämmintä. Hamilton saaren tämä lomakylä on tässä. Tässä on muutamia hotelleja. En tiedä, onko ne kaikki samaa firmaa. Nimittäin tämän saaren on yksi perhe. Nämä lomakylät kaikki perustanut. Tämä ostaneet saaren vuonna 1975 ja rakennuttaneet tänne tämmöisiä lomakeskuksia. Tämä korkein rakennus saattaa olla sitä vanhimmasta päästä ja on nimeltään Reef View Hotel, jossa on tämän hotellin uima-allas heti lähimpänä ja siinä vieressä on meidän aamiaisbaari, voi melkein aamiaista syödessään uida ja ei noita ole mitenkään valvottu noita muitakaan uima-altaita. Tänne pääsee joka uima-altaalle näköjään kävelemään, mitä tässä näkyy, niin kaikessa rauhassa. Voi valita missä ui. Tuolla on aika viehättävän näköinen. Se oli jo käyty käppäilemässä, mutta ei ole ainakaan vielä menty ui. Ehkäpä tässä tulee viikon mittaan sitäkin harrastaa. Tämän saaren vuokra-autot on golfpakeja ja me meinattiin vuokrata semmonen, mutta kaikki oli varattu, ei yhtään jäljellä ja jouduttiin jonotuslistalle, että ehkä saadaan vielä tämän viikon aikana semmonen, joten niinhän tässä kävi, että mä menin nyt sitten tälle linjalle. No niin, siellä Arja patsastelee. Täällä on muutamia aika jännittäviä tämmösiä kuvanveistoksia. Valas sieltä tulee. Siinä on merilehmä nähtävästi. Ja tuolla oli vaikka ja mitä kilpikonnia ja liskoja ja kakaduja ja kaikenlaista. Tässä on sitten saaren arkkitehtoninen ihme Pursiseuran talo. Jos on niin kuin monta laivaa olisi yhdistetty ja pistetty kuivalle maalle ja tullut siitä aika jännittäviä muotoja. Tästä jo rupeaa pikkusen näkymäänkin tätä. Tuolla peräsimessä, tai miksi tätä nyt voi kutsua, niin on baaria. Ajateltiin käydä katsomassa, onko se auki. Tuossa on laivan, ihan oikean laivan keula näyttäisi olevan tuolla seinässä sisällä. Tämmöisiä. Joo, 200 metriä ollaan kävelty ja noustu varmaan. Saman verran. Ei nyt sentään. Nosta 230 metriä nousua, että on semmoista 10% nousua ainakin. Ehkä vähän enämpi, mutta ei paljon enämpi. Nyt olisi valittavana risteys, että 750 niin tuolla alempana on Beach, toinen piilobiitsi, Hideaway Bay ja sitten on Saddle Junks on tuolla päin. Meillä on tuota biitsiä tuossa meidän lähelläkin, että eikö ylös vaan. Näin ollaan kilometri kävelty. Tai minä kävelin, Arjan piti kääntyä pois kun tuli jalka kipeäksi. Minun pitäisi päättää, lähdenkö tästä kohti saaren korkeinta huippua vai pysyttelenkö suht alavalla maalla ja kiertelen mitä tässä on kierreltävä, ehkä nyt vähän kiipeän. Tuossa erittäin jyrkkä mäki, jossa lukee, ettei sinne saisi mennä. Sieltä tulin kävelleeksi ja ensimmäinen maisemien katselupaikka tässä nyt on. Yli puoliväli ollaan kiivetty ja maisemat on parantuneet jonnin verran. Eihän ne olisi huonoja ollut, mutta puita paljon edessä. Tähän on leikattu maisemien katselupaikka, mutta jyrkkä mäki jatkuu edelleen, ei kun ylöspäin. Tässä on maisemaa etelään päin. On lisää Whitsundayn saariston saaria, Lindeman saaria ja muita sellaisia. Ja tuolla kaukana taustalla siirtää Manneria. Vielä on kipeämistä. Syke käy välillä aika lujana, pitää aina vähän höllentää tahtia. Näin, vihdoinkin huipulla.
Tässä näkyy Pentecost Islandia. Paikallisten mielestä se on enemmänkin makuulla oleva gorilla, jonka pää on vedenpinnan yläpuolella. Sitten siellä takana näkyy Lindeman Island, joka on myös näitä tämmöisiä lomakyläsaaria. Monilla näistä Whitsundayn saarista ei ole asukkaita. Tuolla kaukana siintää Conway Peninsula. Siellä on se on jo mannerta ja siellä on kansallispuisto, sademetsä, Laavanmaan sademetsä. Just lähti viimeinen pariskunta, jotka tänne kiipesi tuossa minut ohittivat tuossa matkalla ja nyt ne lähti pois ja koko tämä huippu on minun. Minä ajattelin tästä nauttia vielä vähän aikaa ja odottaa, että sydämen tykytys vähän vähenee, on kova kiipeäminen ollut. En ole nähnyt missään miten korkea tämä on, mutta kävelypolku oli suurin piirtein 2 kilometriä ja minä sanoisin, että kyllä tämä nyt aika lähelle 200 metriä nousee, että ainakin joku 170 metriä, jos ei 200 metriä. Siellä on siis Hamiltonsaaren lomakylä ja tuolla salmen toisella puolella on Whitsunday saariryhmän suurin saari Whitsunday Island. Siellä on tuon mäennyppylän takana Whitehaven Beach, josta sanotaan, että ihmiset jatkuvasti äänestävät maailman parhaaksi beachiksi. 7 kilometriä vitivalkoista hiekkaa. En ole ikinä käynyt. Toisaalta en minä mikään kauhean kova hiekkaranta-ihminen olekaan. Joskus siellä käyn kävelemässä, mutta eipä juuri muuta. Veneitä. Tultiin katselemaan marinaa ja marinan viereisiä asuinrakennuksia, joissa on sitten, en tiedä onko jokaisella, mahdollisesti on jokaisella oma laivapaikka. Kyllä minusta näyttää, että tässä olisi yhtä paljon laivapaikkoja kuin asuntojakin. Ei varmaan veneomistajalle lainkaan huono paikka asusteilla. Tuolla kaukana näkyy se Yacht Club, huvipurssiklubi, jossa yksi päivä käytiin kuvailemassa jo. Kylläpä heillä. Näytti kovasti yksityislentokoneelta, ei ollut ainakaan minkään tunnetun lentoyhtiön logoa siinä. Siinä on aallonmurto ja siihen on istutettu palmuja ympärille. Ja sitä erosio ei ole varmaan mikään kovin vanha ratkaisu, kun on niin pieniä nuo palmut vielä, jota ilmeisesti tuli Mantereen puolelta niin risteilijöitä tänne. Eilen kiipesin saaren korkeammalle huipulle ja kookkaita nämä saaren tässä päässä olevatkin huiput on. Pitäisiköhän niille vielä koittaa jaksaa kiivetä. Saa nähdä, se on vielä muutama päivä aikaa. Olemme nyt lähtenyt Jounin kanssa niin Resort Walk kävelylle tänne Puskaan ja koko ajan hirveitä ylämäkeä. Saa nähdä mitä näkyykö. Päästään tuonne ylös. Tällä hetkellä näkyy australialaista Hamilton Islandin metsää ja tuolla näkyy sitten merta. Joo. Muutama lintukin ollaan nähty, mutta niin toinen oli kokadu, joka lensi ihan hiljaa. Toisesta ei tiedetä kuka se oli ja kolmannesta kuultiin vaan huhuileva ääni.
Joo, täällä Perhosia on kyllä ollut aika paljon. yllättävän vähän lintuja metsäksi, että täällä on ihan hiljasta. Taas on toi lintu tuolla. Liekö liian kuumaa huhuilla tai tehdä mitään näiden lintujen, mutta me jatkamme ylämäen kiipeämistä vielä jonkin aikaa. Niin kauan kuin joko tullaan jonnekin tai päätetään lähteä takaisin, katsotaan. En tiedä onko tämä mikään paikka missä me nyt ollaan, mutta tässä näkyy ihan mukavasti maisemaa. Paljon keloja. Ai tuonne ylöspäin jatkuu, että on varmaan palannut joku. Joo, en tiedä tästä on. Tuossa näkyy lantanaa kasvavaa ja se on paha rikkaruoho. Tuotu Englannista koristekasviksi ja vallannut puolet maasta ja ehkä sitä on joskus raivattu tästä. Ja liekö myrkytetty, en tiedä, mutta kuolleita puita on. Täällä tämmöisiä muuttuvia aukkoja tässä metsän keskellä, mistä vähän näkee tuonne alas. Varmaan on joku tulipalo tai muu ollut tässä, kun on niin paljon keloja tällä kohtaa ja muutenkin tämmönen aika aukea paikka tässä kohdassa. No niin, tämän mäen nimi on Tasapäämäki tai Tasahuippumäki, Flat Top Hill. Ja täältä nyt sitten näkee tuonne varsinaiseen lomakylään. Tuo toinen korkea hotelli täältä katsottuna on meidän hotellimme ja sieltä me lähdettiin tuossa just hiukan yli tunti sitten kävelemään ja ollaan tänne mäelle saavuttu. Täältä ei näy ihan yhtä hyvin joka suuntaan, kun sen saaren korkeimman vuoren huipulta näki. Saaren korkein huippu on tuo kalliotötsä tuossa. Se siis tuli vallotettua maanantaina. Nyt on keskiviikko. Sinne piti yksi päivä huilata ennen seuraavaa vuorikiipeilyä. Nyt tässä näkyy tämmönen lahti. Tätä lahtea ei näkynyt tuolta korkeammalta huipulta, että on täällä nyt hieman erilaista maisemaa, että kannattaa käydä kiipeämässä useampi mäki. Joo, täällä on musiikit soi tuolla alhaalla ja tänne asti kuuluu. Nousee hyvin vuorarinnettä ylös nuo musiikit, en tiedä kuuluuko tähän kameraan, ehkä ei. Taas ollaan kävelty mäen päälle, tällä kertaa aika matalan mäen, mutta mataluudestaan huolimatta näkyy ihan kivasti maisemaa tuonne marinaan. Tuossa tämän talorivin päässä olisi yksi talo myytävänäkin, mutta eipä ollut mainittu hintaa. Mutta ei hassumpi asunto tai lomapaikka. Ei, ympäri vuoden miellyttävä keli. Joo, saarella kun ollaan, niin meri lämmittää ja meri viilentää. Nyt me ollaan ihan kohta lähdössä auringonlaskuristeilylle tuolla katamaraanilla, mikä tuossa valmistautuu. On both sides, so it doesn't matter which way you put this on, it's reversible. Okay. Okay, head through the hole, arms through those two side straps there. Pull down nice and firmly on those straps. Get cautious of the boot though, guys. It is the most highly polished part of the boat. It's done here. You want to memory from Levi? That's the legal now.
Yeah. Yeah, just like that again. And just be taking credit. Do you want to do Yeah. Arja tällä kaksin käsin ottaa. Tää on kyllä Jouni sun. Tää on mun. Ihan hieno auringonlasku. Toivottavasti ei kamera särry, nimittäin kamerat ei oikein tykkää nämä optiikot niin. Yeah.